Tervetuloa Miksi nuoret jättävät seurakunnat -sarjaan. On oikeastaan sääli, että nuoret jättävät seurakunnat paremman tiedon puutteessa, koska heille ei kerrota sitä, ei mediassa eikä Tieteen iltasanomissa eikä myöskään monissa seurakunnissa sitä, että tänä päivänä tieteellinen tutkimus on edennyt alueelle, jossa luonnontiede on muuttunut informaatiotieteeksi ja meillä on vuoren varmat todisteet siitä, että kaikki on suunniteltu ja kaikki on täynnä informaatiota ja tätä maailmaa voidaan ymmärtää vain informaation kautta. Luotan siihen kuitenkin, että lapset ja nuoret, jotka monet osaavat ohjelmoida tietokoneita, niin tajuavat, että kun ne tietävät, miten se ohjelmointi tapahtuu, niin he ymmärtävät, että joku on ohjelmoinut tämän luomakunnan, ettei se ole putkahtanut mistään lämpimästä lätäköstä itsestään. Onko liikenne Solun Tumaan ankarasti rajoitettu? Edellisessä jaksossa käsittelin tätä Solun keskustietokonetta eli Tumaa ja totesin, että liikenne sinne Tumaan on ankarasti rajoitettu. Se on niin kuin virussuojattu ja erilaisilta kyberhyökkäyksiltä suojattu hyvin huolellisesti. Ja siellä todella on tämmöinen poliisivartio ja passin tarkastus siellä. Niin kuin tästä kuvasta näkyy, niin en mene yksityiskohtiin, mutta se liikenne sinne keskustietokoneelle on erittäin huolellisesti virussuojattu ja suojattu kaikelta ylimääräiseltä, että mitä sinne menee ja mitä sieltä tulee, niin on äärimmäisen tarkkaan valvottu hyvin monimutkaisilla menetelmillä. Ja tämä on välttämätöntä, koska muuten elämää ei olisi. Että mä oon aina sanonut, että se design eli suunnittelu paljastuu yksityiskohdissa, että pitää aina mennä niin kuin niiden pinnallisten selitysten yli, että ateistit tarjosivat sellaisia pinnallisia selityksiä, että joo, tämä Solun keskustietokone syntyi siitä, kun virukset ryntäs jonkin soluun ja ryhtyy keskustietokoneeksi, niin se on vaan tarinan kerrontaa, ei sillä ole mitään tekemistä kokeellisen tieteen kanssa. Että tämä on selvästi niin kuin hämäystä, että tällaisia isoja linjoja vaan lapsille opetetaan menemättä ollenkaan yksityiskohtiin, mutta sä voit nykyaikana mennä itse sinne. Sä voit netistä katsoa, että mikä se on se Solun Tuma ja mitä siellä tapahtuu ja mitä sinne tumaan pääsee sisään ja mitä ulos. Ja tämä edellyttää pikkasen vaivan näköä, mutta se on kivaa, koska kahdesta syystä, että ensinnäkin tiede on mukava asia. Tiede kertoo uusista innovaatioista, mitä voidaan sitten käyttää käytännössä, ja tiede osoittaa, että Raamattu on totta, että kuulostaa varmaan vähän hassulta, mutta moderni tiede osoittaa, että Raamatun ilmoitus on järkevä ja nämä kertomukset itsestään ilmestyvästä maailmasta on näennäistiedettä, niin tiede on siinä mielessä hauska, että joskus sanotaan, jotkut uskovat vanhemmat on hyvän hyvyyttään sanonut lapsille, että älkää menkö tieteitä opiskelemaan, että menetätte uskonne, niin päinvastoin, että mitä syvemmälle tieteeseen sä meet, niin sen varmempaa on, että Jumala on olemassa ja sen helpompi on osoittaa, että Jumala on kaiken luonut. Eli alussa on tapahtunut luominen, nyt kaikki pikkuhiljaa rappeutuu, koska syntilankemus tapahtui ja tässä maailmassa ei ole mitään järkeä ilman luomista ja lankemusta, niin kuin ei ole Raamatussakaan. Ja sitten semmoiset seurakunnat, jotka menee tähän ateistien tarinakelkkaan ja opettaa, että että me voidaan hyvin uskoa, että Jumala voi evoluution avulla, niin se on ihan täyttä humpuukin. Ei semmoista tarvii uskoa, koska kuten mä oon usein jo alleviivannut, niin alkuperätiede, niin sanottu alkuräjähdys, alkusolu, alkuliemi, alkuihminen, se on kaikki vaan tarinaa, ei semmoista ole. Ei luonto toimi silleen, että se pyrkisi kehittämään jotakin ihmeellistä, vaan kaikkihan täällä luonnossa rappeutuu ja hajoaa niin kuin ymmärrettävää on, koska tämä on langennut maailma, niin ei tämä paremmaksi mene, vaan huonommaksi menee koko ajan. Että kaikkihan sen näkee ympäriltään, että mitä tapahtuu. Mitä yksinäiselle solulle tapahtuisi, jos sellainen kuin ihmeen kaupalla ilmestyisi itsestään? Se ottaa, se kuolisi. Se eläisi pari päivää ja sitten se kuolisi. Minkä takia se kuolisi, niin solut kuolee ilman niin kuin aineenvaihduntaa. Eihän sillä olisi mitään sapuskaa siellä syödä siellä lätäkössä, niin se kuolisi siellä parissa päivässä. Ja
miksi se kuolisi, koska se ei pysty kopioimaan itseään. Et solun pitää, niin kuin, jos tuommoinen solu ilmestyisi, niin siinä pitäisi olla niin kuin valmiiksi asennettu kopiointikoneisto, että se tuottaisi kopion itsestään. Tämähän on äärimmäisen monimutkainen juttu, tämä solun kopioiminen. Sitä paitsi sinne soluun rupesi kertymään kaikenlaista törkyä, niin siellä pitää myös olla siivousfirma töissä. Soluja pitää siivota niin kuin aamusta iltaan, ihan niin kuin sunkin pitää siivota huonettasi, niin sä et kohta mahdu sisään, jos et sä siivoo sitä tai pölypunkit syö sut hengiltä. Niin ei niin kuin, ja sitten ympäristösäteily, tuossa on tuollainen säteilyvaroitusmerkki, niin jos yksinäinen solu ilmeantuisi lämpimään lätäköön, niin se ympäristösäteily, ultraviolettisäteily ja kaikki mitä tulee sinne, niin kun ei siellä olisi happea siellä alkumaapallon ilmakehässä, niin kaikki UV pääsisi siitä läpi, kun ei ole suojaavaa otsonikerrosta, niin tämä tappaisi sen heti. Eli sellainen niin kuin väite, että pieneen lämpimään lätäköön syntyisi niin kuin salamaniskusta soluja, niin se on täydellistä näennäistiedettä, että semmoista ei ensinnäkään tapahdu, kuten olet huomannut aikaisemmista jaksoista, ja toisaalta jos sinne tulisi solu, niin se kuolisi 2 päivässä, jos ei se kopioi sitten. Siellä pitäisi olla kopiointijärjestelmä, niin mistä se tuli? On erittäin monimutkainen juttu toi kopiointijärjestelmä. Kuka korjaa kopiointivirheet, kun soluja kopioidaan? Sitten jos on kopiointijärjestelmä, niin sit sinne tulee, kun kopioidaan, niin siellä tulee virheitä, että soluhan kopioi tiedostoa niin kuin vanhalla kirjoituskoneella näppäilemällä yksi kirjan kerrallaan. Ja kun se kopioi itseensä, niin siinä tulee joka miljoonas lyönti on lyöntivirhe, niin siellä pitää olla sitten sen lisäksi, että siinä on kopiointijärjestelmä, niin siellä pitää olla kopiointivirheiden tarkastusjärjestelmä, sitten siellä pitää olla kopiointivirheiden korjausjärjestelmä. Jos ei siellä ole kopiointivirheiden korjausjärjestelmää, kun se kopioidaan se tiedosto aina niin kuin koneella naputellen koodikirjan kerrallaan, niin virheitä tulee ihan väkisin. Se on hirveän hyvä konekirjoittaja, se huitelee 1000 lyöntiä sekunnissa ja se joka miljoonannen lyö, niin se lyö väärin, niin se on varsin hyvä konekirjoittaja, mutta virheitä tulee ja ne on kaikki korjattava, muuten elämä loppuu aika nopeasti. Että tämmöiset hassutukset, että kiinnitä näihin huomioon, että jos opettaja opettaa, että pienessä lämpimässä lätäkössä syntyy soluja, niin kysyt heti, että mitä sitten, että miten se oppi kopioimaan itseensä ja jos se oppi kopioimaan itseensä, niin tuli kopiointivirheitä, niin mistä sinne tuli virheiden havaitsemisjärjestelmä ja mistä sinne tuli virheiden korjausjärjestelmä. Näitä kannattaa kysyä, koska muuten se on ihan tyhjä väite, että syntyi joku alkusolu jossakin ja siitä elämä lähti, niin ei se ole tieteellistä ollenkaan, se on sadun kerrontaa. Että täytyy aina muistaa, että missä me niin kuin mennään. Ja sitten ne koneethan siellä, niin kuin, siellä pitää olla se 400 konetta, niin kuin oli aikaisemmissa jaksoissa puhetta, 400 semmoista turbomoottorilla varustettua täsmäkonetta, jotka tekee vähintään 400 erilaista, jotka tekee erilaisia tuotteita, niin totta kai kun ne rullaa niin kovaa 1 000 000 kerrosta sekunnissa, niin ne tarvii niin kuin korjausmiehiä. Niitä pitää korjata koko ajan 24/7, että nehän käy kuumana siellä ja jotkut hajoaa, ne pannaan kierrätykseen tai sitten jos on pieni virhe, niin se korjataan. Et koko aika niin kuin kopiointi, virheiden korjaus ja muiden järjestelmien lisäksi siellä tarvitsee olla korjaustiimi päivystää. Ja sitten tosiaan tämä kirjoituskone, mikä siellä on, niin tässä kuvassa sä näet, että minkälainen on se solun kirjoituskone. Tuossa on taas tuommoinen iso kasa tuommoisia vappunauhoja, niin serpenttiinejä, niin tuommoinen möykky, niin, mutta ei se ole mikään möykky, vaan jokainen osa tuosta on hyvin tarkkaan molekyylin tarkkuudella määrätyllä paikalla tuossa solun kirjoituskoneessa, jotta se pystyy kirjoittamaan toi masina, niin se huitelee niin 1000 lyöntiä sekunnissa, 1000 kirjainta sekunnissa ja joka miljoonas menee väärin, niin kuin mä sanoin, niin tämä on se kone, joka sitä kopioi. Se on vähän niin kuin tuossa oikealla on toi vanhanaikainen kirjoituskone, missä lukee, että giving up is not an option.
ei sunkaan kannata antaa periksi, vaan jatkaa tätä hommaa, niin me kirjoitetaan tuollaisella koneella aika paljon kirjoitusvirheitä, mutta toi Solun kirjoituskone niin on aika upea, mutta ei se virheetön ole sekään. No minkä takia se ei ole virheetön, niin sehän on hakannut kopioita jo 6000 vuotta. Jos me katsotaan Raamatun aikataulua, niin 6000 vuodessa niin kun noikin koneet jo kärsii niin rakennusvirheistä, että ei ne niin kuin säily virheettöminä, että se on ihme, että se on sukupolvesta toiseen niin 6000 vuotta jaksanut naputella, että nyt on aina hyvä muistaa, että kun sanotaan vanhan sanalaskun mukaan, että pojasta polvi paranee, niin ei se parane pojasta, vaan lapsessa on aina 100-200 niin kuin lyöntivirhettä, jota vanhemmissa ei ollut, niin silloin nuo koneetkin hajoaa pikkuhiljaa, että ne toimii niin kuin huonommin kuin mitä alun perin. Että alun perin ihminen eli 900 vuotta Raamatun mukaan, ja se oli mahdollista, koska kaikki koneet toimi moitteettomasti, mutta nyt ne yskii jo, ja elinikä on rajoittunut tuonne, niin kuin psalmissa todetaan, että ihmisen elinikä olkoon 70 tai 80 vuotta, niin se on just niin, että miehillä keskimäärin maailmassa 70 vuotta ja naisilla 80 vuotta, niin se on just niin kuin psalmissa sanotaan, että se on tätä rappeuttunutta luomakuntaa, ja tämä Raamatun mukainen maailmankäsitys auttaa meitä ymmärtämään tämän asian, koska alussa oli virheetön luominen, sitten tuli lankeemus, rupesi tulee näitä virheitä ja toi elinikä, se putoo. Ja se, että elinikä näennäisesti nousee, niin se on lääketieteen vika tavallaan, että me autetaan ihmisiä antibiootteja ja muiden avulla elää kauemmin, mutta kyllä ennenkin ihmiset eli vanhoiksi, jos ne välttyi näiltä taudeilta, että sanotaan tuossa 100 vuotta sitten, niin nuorten aikuisten yleisin kuolinsyy oli tuberkuloosi ja keuhkokuume, niin niistähän me on päästy kokonaan eroon, ja lapsikuolleisuus oli ihan järkyttävää tuossa 1800-luvulla, mutta sitä ei enää ole onneksi, että se, että näennäisesti keski-ikä on noussut, niin se johtuu vaan siitä, että ei se nyt sen kummempi juttu, ei se ole mikään, että täällä niin evoluutio tuottaisi niin parempia tuotteita, niin kaikkihan täällä romuttuu. Mutta mä alleviivaan sitä, että muista aina ajatella itse, kysy uusia kysymyksiä, kyseenalaista se, mitä sulla on opetettu, ole kohtelias opettajaa kohden, opiskele vähän enemmän kuin mitä koulun kurssi vaatii, ja se oma ajattelu niin kuin auttaa sua, niin kuin tässäkin on tämä avainkysymys tässä jaksossa on, että jos väitetään, että ensimmäinen solu syntyy, niin sehän kuolee heti ultraviolettisäteilyyn, koska siinä alkuilmakehässä, väitetyssä alkuilmakehässä ei ole happea, niin se ultravioletit tappaa sen heti. Se kuolee muutenkin vanhuuteen parissa päivässä, kun sillä ei ole mekanismia, millä se korjaisi itseään, jota tarvitaan koko ajan, ja sillä ei ole kopiointimekanismia. Et jos solu syntyy, niin sinne pitää syntyä myös samalla hetkellä kopiointimekanismi. Eihän se solu ymmärrä, että se on olemassakaan, että ei se ymmärrä, että sen pitää rakentaa kopiointimekanismi. Se on tyytyväisenä hymyilee, että synnyinpäs tänne, mutta se unohti niin kuin sen kopiointimekanismi ja kuolee sitten ylihuomenna. Että ajattele niin kuin loppuun asti näitä asioita, niin sitten sä pärjäät. Ja kysy tällaisia hankalia kysymyksiä kohteliaasti, esitä tunnilla kysymys, että opettaja, että mistä se ensimmäinen solu sai sen kopiointimenetelmän, kopiointimekanismi, jos saat siihen vastauksen, niin kysy sitten, mistä tuli se lyöntivirheiden korjausmekanismi, mistä se tuli ja niin edespäin. Että kyllä tämä on helppo ampua alas ja mikään ei ole niin hauskaa kuin darwinistisen evoluution ampuminen alas tieteellisellä menetelmällä. Kiitos kun olit mukana ja jatketaan ensi jatkossa teeman käsittelyä. Jos haluat pitää nuoret seurakunnassa ja palauttaa Raamatun arvovallan muillekin seurakuntalaisille, tue tätä ohjelmaa. Tukipuhelin 0600 020 30. Puhelun hintana on 13 €. Tilitiedot näkyvät ruudussa. Käyttämällä ruudussa näkyvää viitettä tukesi kohdistuu tälle ohjelmalle. Kiitoksia.